Vesikatto on talon tärkein sääsyö ja sen takia sitä on pidettävä äärettömän hyvää huolta. Eli tällä kertaa me tarkastelemme ja tehdään katon huoltotoimenpiteitä. Ihan ensin kun tänne katolle noustaan, niin tietysti täytyy huolehtia omasta turvallisuudestaan, eli turvavaljaat, köysi ja aina kaveri mukaan. Ja se, mitä täällä sitten tehdään, niin tehdään semmoisia pintatarkastuksia. Jos meillä on tiilikatto, katsotaan, ettei siellä ole rikkinäisiä tiiliä. Katsotaan, että harjalla on harjatiivistyspalat paikalla. Jos on aumoja, jiiriä, missä on leikattuja tiiliä, ne on niitä kaiken helpoimmin rikkoontuvia tiiliä, eli vaihdetaan ne aina uusiksi. Peltikatossa tärkeää on katsoa pellin kiinnityskohdat eli ruuvit, niiden kumitiivisteet, että ne on kunnossa ja ettei siellä pellissä ole minkäänlaisia naarmuja. Ja jos niitä siellä sitten on, niin korjataan ne aina vesikatemateriaalin valmistajan työohjeiden mukaisesti, tietysti pohjatöineen. Peltien saumoissa pitää katsoa, että sieltä ei pääse vesi menemään, jos on esimerkiksi pitkiä lappeita, missä joudutaan tekemään pituussuuntaisia jatkoja. Tarkastetaan pituussuuntaisten jatkojen tiiveys plus myös aina vierekkäisten peltien tiiveys niin, että sieltä ei pääse vesi menemään. Bitumihuopakatossa tarkastellaan sitten semmoisia asioita, että onko saumat tiukasti kiinni. Siellä tyypillisimpiä juttuja on esimerkiksi tasakatolla. Jos vettä jää syksyllä katolle, se jäätyy, kermien väliset saumat tuppaa irvistelemään tai repeytymään kokonaan. Kaikissa katoissa on sitten tärkeää tarkastaa kaikki läpivientikohdat, eli jos täällä on tai kun täällä on ilmanvaihtopiippuja, viemärituuletuksia, liesituulettimen piippuja, tarkastetaan, että niiden läpivienneissä ei ole vuotokohtia, että nämä putket on lämpöeristettyjä, myöskin tämä viemärituuletusputki, koska talvella se helposti jäätyy ja jos siellä on sitten jotakin epätiiveyskohtia siellä putken asennuksessa tuolla vesikaton alapuolella, niin saattaa olla, että se vuotaa sitten vettä tuonne höyrynsulkumuovin ja eristeiden päälle. Noissa tuuletusputkissa pitää tarkkailla myöskin, ettei siellä ole risuja. Esimerkiksi liesituulettimeen monta kertaa linnut saattaa tehdä pesän. Tutkitaan nämä tämmöiset asiat. Samoin savupiipusta katsotaan, jos on tiilipiippu, ettei siinä ole pakkasrapautumaa, että piipun hattu on kunnolla siellä päällä. Suojaa sitä vesisateelta ja sitä kautta sitten talven tullen myöskin jäätymiseltä. Kattoturvatuotteet pitää tarkastaa, kulkusillat, lapettikkaat, lumijarrut aina vuosittain, että ne on varmasti kunnolla kiinni. Kaiken kaikkiaan nämä katon tarkastukset olisi hyvä ajoittaa kevääseen, jolloin lumet on juuri sulanut sieltä katolta pois ja katto on puhdas. Talvella poistetaan lumet. Syksyllä ennen kuin lumet sataa katolle, ensi pakkasten aikaan on hyvä tarkkailla sitä vesikatetta, nimittäin lämpövuodot tulee silloin helposti esille. Kun tuossa katon pinnassa on semmoinen pieni kevyt huurre, niin se vuotava lämpö sulattaa tuon huurteen tuosta katosta, eli siitä tietää, että nyt pitää mennä tuonne ullakolle. Nämä käyttöiät näillä katteilla menee suurin piirtein sillä lailla, että tiilikatolla keskimääräinen käyttöikä on 45 vuotta, profiilipeltikatolla se on noin 40 vuotta. Jos puhutaan konesaumapellistä, puhutaan jopa 60 vuodesta ja näillä nykyaikaisilla kumipitumikermikatteilla se on 25-35 vuotta. Mutta ei kannata odottaa, että tuo aika tulee täyteen, vaan huoltotoimenpiteitä, korjauksia pitää tehdä jo ennen kuin kate on käyttöikänsä päässä, koska silloin korjaaminen on aina kaikista kalleinta, kun korjataan vasta kun on pakko. Muuten päästäisiin vesikatteen uusimisella, mutta jos tulee vuotoja, silloin uusitaan myös pilaantuneet rakenteet. Eli tämmöisillä toimenpiteillä säästetään taas rahaa ja sitä hyvää, mukavaa asumista.